No niin. Eli tämmöiseen pikku Valteraan olisi nyt projektina niin puskutuki. Kun tässä on etunostolaitteet, niin pitäisi laittaa siihen etunostolaitteen nostovarsien paikalle. Siihen ei valaamista kuulemma saa. Mutta suunnitelma on jo olemassa ja osiakin on. Ja tuossa aloittelin ja otin nuo tuet tuosta pois, kun niitähän ei passaisi siinä pitää. Täällä näin, niin mulla olisi jo vähän osia valmiina. Nuo tulisi niiden vetovarsien paikalle. Sitten siinä on sivutukia ja vähän kumia sinne. Rautaa lattialla. Mutta semmoista pitäisi ruveta nyt suunnittelemaan. Joo, kun nähdään, jos se ei ole etunostolaitteita, niin siinähän on tässä semmoset raudat, mihinkä ne tulee ne koplingit sitten tähän näin. Mutta tässä on nämä etunostolaitteet, niin suunniteltiin tossa no, että mä laitan nuo lataat tuohon noin tapilla kiinni ja sitten tähän tulee palakki väliin, mutta sehän nyt sitten selviää tuossa noin, että miten sitä ruvetaan rakentaa, kun aletaan lyömään palikkaa paikalle ja katsotaan, että onnistuuko tämä vai ei. No. Joo. Reijät on sille, että tuossa alempi tappi olisi hahlolla, niin saisi vaan puottaa se tuohon. Noin ja sitten jos on reikä kohdallaan tässä niin onko siinä? Ja se siihen meni. No nää nyt on reilun mittaiset tässä, että en niitä viittinyt kovin lyhyisiksi ottaa. Joo, nyt sitten tähän sitten se. En tiedä, pitäisikö sitä kääntää pikkusen vielä näin alaspäin. Voips olla. Sitten täytyy katsoa, mistä kohdalta katkaisee ja se palakki tähän välille. Joo, nyt se tulisi tuonne. Niissä tehastekoisissa se on täällä aika ylhäällä se tuki. Tulee jonnekin tänne. Nythän se tulisi siihen, mutta sitä voisi ihan pikkusen tekisi vielä kääntää. Niin kuin näin. Ja niin minä tajan tehdäkin. Minä käännän sitä nyt. Käännän sitä vielä vähän tuosta. Nyt se olisi. Tietenkin ainakin minun mielestä se olisi parempi, mitä alempana se täällä on, niin sitä enemmän se tukee sitten. Joo. Nyt täytyy jollakin tehdään piirtää, että saa oikean kuluman siihen. Mulla on tuo heppypalkki tuolla, no niin se tulisi sitten tähän poikittain. Joo. Täytyy joku passi ottaa tuohon, millä sais merkit tuohon.
nythän tällä pystyy pikkusen säätämään sitten sitä. Toki tehdään nyt tälle auralle, että se nyt olisi oikeassa kulmassa se tuki tossa. Mutta tällähän ihan pikkusen pystyy säätämään sitten vielä sitä korkeutta. Mutta ei paljon, kun sitten se on kuitenkin jäykkä tämä näin, niin sitten se kulma muuttuu tuossa tuessa. Mutta kun se tekee tähän auralle valmiiksi, niin mitä sitä tarvii sitten hirmuisesti säätääkään. Joo. Mä siltä isännältä kysyin, että miksi ei laita auraa tähän suoraan etunostolaitteeseen, mutta se on sitten ahtaissa paikoissa hankala, kun ei saa nostettua auraa niin ylös, että etukurmaissa sen pystyy nostamaan niin ylös, että sitten on helpompi kääntyä ahtaissa paikoissa. Et sitten tää on tämmönen aika pitkä iso möllikkä tää traktori, niin se tuo vaan lisää jäykkää pituutta tuo etunostolaitteessa tuo aura. Mutta joo, nyt täytyy etsiä joku passi tai semmonen, patupassi tai joku semmonen, että saa nuo merkattua nuo katkaisukohdat noihin lattoihin. Niin minä teen, minä pitäisi ihan ehtiä semmoisen. No niin. Se nyt on 100 kertaa 100 se palkki, mikä tähän tulee. Tää on 100 tää passi. Niin tulisiko se nyt sitten tällä näin sitten merkki siihen. Kyllähän se periaatteessa pitäisi tulla. Eli tuosta. Käsiä pitäisi olla lisää. Niin pitäisi olla. No. Tiesin näyttää, että se on hirveän alhaalla tuo viiva, mutta ei kai se sitten oo. Ei se oo, kyllä se on. Kyllä se sinne pitäisi mennä. Eikö siinä muuta kuin ottaa irti ja sahaa tänne ja ruveta mallaamaan sitä palakkia siihen. Toki nehän pitäisi vielä sahata silleen vinouttain, mutta ei se haittaa. Siinähän tulee hyvä hitsausviisti vaan. Joo, ja sitten tarvii mennä vähän, se kumi on 15 milliä, niin pitää vielä vähän pikkusen ottaa tänne lisää tänne tuosta jostakin vetää poikki. Ja vähän selvästi hakeetta mä teen. Hakeetta tällä. Paljonko hän tulee? Kulma tuossa oikein on. Saako tällä mun sahalla niin jyrkkää se hattu? Mitenkäs päin mä sitten laittaa? $50.
Joo. 50. Paljonko tässä on? Täällähän menee 60 astetta. Yes. Mä ajattelin, että se on 45, mutta meneehän täällä 50. Ois tuossa. Jos ne yhtä aikaa saadaan, niin pitäisi tulla samanlaista. Eikö? Pikkusen lyhyemmäksi. Kumivara. Kumivara piti. Onko se nyt? Kyllä se aika lähelle on se. Siinä se kuluma. Hyvä, että se ei ollut puuttuu asteikko ihan 45. Koska se ei ole ikinä aina 45. Se on aina yli. Mikä siinä oikein onkin? Sahatko siinä nyt sitten? Joo. Tästä tulisi nyt se palaatti siihen. Minä luulen, että se siinä kestää semmoista, mitä sen tarvii. Aika paksua jöötiä on. Joo, hitto tää saha on kyllä niin kätevä vehe. Kauheen hankaaminen on rälläkällä noissa. Het ihan toloutu tuohon. Ja sit se sahaa suoraan kuitenkin. Vähän jänskättää tuo hitsaaminen tuossa noin, että kuinka se tuo palakki väätyy, että meneekö ne paikalleen enää. Niitä on sitten pillillä oijattava. Joo, tarvii vaihtaa tuohon mikkiin nuo langat, siinä on 08. Niin vaihtaa siihen paksumpi lanka. Kiinnityskorkki oli irti. Taidan laittaa sen ydintäytelangan, rutiililangan. Täytyy vaihtaa nuo rullatkin, kun se on 0,2. 1,2, ei 0,2. Joo, sille on tämmönen omanlaisensa syöttörulla. Siinä on tommonen karhea pinta tuossa syöttörulla. Umpilangalla on tämmöset V-urat vaan. Tämmöset mä sain kun tilasin.
tilasin sitä lankaa ja nämä rullat, niin ne antoi tällaiset. Jaha, saakin sai sahattua. Joo, mä oon säilyttänyt avatut lankakelaat tuolla pannuhuoneessa silloin kuiva ja lämmin. No onhan täällä hallissakin lämmin, mutta jotain märkiä vehkeitä tuo sisällä, niin aina kosteita. Se voi ottaa tuohon avattuun kelaa sitten ruostetta. Niin. Olen sitten vienyt sinne. Sitten tuolta noin. Tässä on niinkin monimutkaiset nämä säädöt, että umpilanka ja täytelanka. Sitten on hiilidioksidi ja seoskaasu. Aika suhteellisen yksinkertaiset on tässä parvellisena. Ja täältä... Joo, mä vaihdoinkin tuohon 1,2. Se vaihtuu itse asiassa. Se ei annakaan 1,2 tuolla umpilangalla. Joo, ja muut asetukset on sitten teräs ja alumiinia ja ruostumata. Ja sitten on 2 tahtia ja 4 tahtia liipasimelle ja mikki, tikki ja puikko. Ja tuolla pystyy pyörittää tuon langan tuolta. Tuli. Oh jee. Joo, katsotaanpas onko sitä. Saha on sahannut. Kyllä vain. Yksi mitä en ottanut ehkä tuossa huomioon, että kun on vinossa, että onko ne liian pitkät vielä, mutta se selviää ihan kohta. Sahaus on suora, mutta kun on silleen näin, niin se nyt saattaa muuttaa sitä. Se selviää nyt, se homma. Noin. Tuollahan sitä voi maalata. Tämä kato varmaan, kun mä tänne puolelle merkkasin nyt, niin tämähän on liian korkea tämä laittaa. Sitä jää tossa ajattelin ja niinhän se on. Niinhän se on. Niistä tarvii sahata vielä pois. Perhana kun ei tullut. Minä sitä mietin, mutta sitten se unohtui tuossa noin jo. Niin, se pitäisi saada näin. Näin sahattua. Mutta ei se nyt haittaa, jos sulla sahaa lyhyisemmäksi, niin täältähän se on hyvä hitsata kiinni sitten kyllä. Pistäänpäs vielä takaisin. Eihän se nyt ole laskettunut tämä. On se voinut ihan pikkusen laskea tämä kuorma alaspäin.
Se on nyt aika lähellä tuota lattia. Minä luulen, että se on kuitenkin aika hyvä nyt, jos minä sen nyt vaan tuohon laitan. Sitä tarvii pikkusen nostaa tuota kuormaa. Niin se on. Se on laskehtinut alaspäin. Joo, sitä täytyy käyttää pikkusen tökätä ylöspäin sitä. Mutta täytyy se heppipalkki sahata oikein mittaiseksi ensin ennen kuin rupeaa sitä tarjoa kiinni noihin kiinnikkeisiin. Joo, niin se täytyy tehdä. 114. 114 ja siihen noista kumeista tulee 30 milliä. Jos nämä tulee sinne lisäksi, niin siitä tulee 30 milliä ja sitten varmaan pari senttiä pitää olla vähän niinku väliä, niin 5 senttiä siihen lisää. 114, 120, 119, 120. Niin sit se ei ahista ainakaan. Kyllähän ne nyt muutaman sentin elää nuo reilustikin nuo aisat, että pitää sillä vähän olla väliä siinä. Nyt minä saan sen 120. Pitäisköhän ne hitsata nuo päätylaputkin jo tuohon palakkiin valaamiksi. Annetaanpas niin vielä olla hepissä, jos nyt sattuu jotakin. Tuonne mä porasin jo valmiiksi pienet reiät, niin se kumi saa tästä näin, sit saa ruuvilla tosta kiinni. No tänne täytyy porata tänne jonnekin ruuvit, niin saa sen kumiin tähän näin sitten. Pehmike kumi. Joo, nyt täytyy varmaan vähän nostaa tuota kuormaita ja pitäisiköhän mun nostaa se ihan... No en nosta kyllä ihan ylös. Periaatteessa vois joo. Jos se ei olisi tiellä tuossa noin. Se tuo kulumahan pitäisi olla kohdallaan ja sitten jos se tulee tuohon noiden keskelle ja sitten... No se on mitattava tämä... Näin päin mitattava, mutta jos ne on suorat nämä aisat, niin suoraanhan se pitäisi siihen istua. Niin se on. Tuolle täytyy laittaa jotkut palikat. Ei niin tarvii piellä tuota.
Tämähän se nyt sitten on kaikkein jännin ja hankalin kohta tässä hommassa. Hitsata nämä kiinni tähän. Kun tämähän on aika tiukka sovite tämä. On sillä nyt joku milliväliä. Mutta kun tässä oikein polttaa kiinni tätä palakkia, että miten se käyttäytyy ja vääntyy, että käykö se enää paikalleen, vai onko se hitsattava tuossa paikallaan kiinni, ja sitten kuinka se hirttää sitten siinä kiinni, niin huha hei ja heilurei ja niin edelleen. Mutta taidanpa tehdä nyt niin, että heppaan sitä vähän vielä pikkusen kiinni ja testaan, että se varmasti tuolta nyt irtoaa ja toimii ja lähtee. Ja testaan tuon kuormaajan, että se istuu siihen hyvin ja sitten alan miettiä sitä hitsaamista. Kyllä nämä on hienoja vehkeitä kerta kaikkiaan. Joo. Nuo katkaistu tuosta törökit pois. Taitaa olla niin, että minä hitsaan sen tuossa paikalla ja annan jäähtyä. Niin silloin ne ei ainakaan lähde kovin kauas. Ja toki siinä on se vaara, että se hirttää siihen kiinni, mutta eiköhän se sitä jotenkin saa pois. Vai onko se hitsattava? Vai täpäättävä vielä vähän kovempaa ja sitten vaan tuossa pöydällä. Ja sitten sitä on murjettava, että sen saa tuonne. Hitto kun se jää jimuiin tuonne. Hirvittää. Peloittaa. Mutta ihan tälleen niin kuin omaa silmää topakan näköinen juttu. Että eiköhän tuo pikkusen jelppaa tuota kuormaa ja auratas. Joo, kai se vaan on nyt turaattava siihen. Joo, täällähän on nyt iso rako, tai iso ja iso, mutta sen voi loikottaa nyt siitä kiinni ja nuo täytyy pätkästä tuosta pois. Täytyy se läärätä kasaan ja testata, että onnistuuko se paikalleen laitto enää.
Joo. Hyvällä tuurilla se pysyy suht suorassa. Mielessä kävi, että olisi voinut tietenkin tähän laittaa jonkun tangon väliin ja häpata siksi aikaa. Ja tänne olisi voinut antaa vähän vastalämpöä pilleillä vaikka, mutta jos ei se istu paikalle, niin sitten tuota lämmitetään. Tälleenhän se kääntyy. Nyt kun täältä hitsataan. Joo, kyllä tulee ihan kiva jälki tuolla täytelangalla. On tosissaan helppo hitsata. Joo, se on suht yksinkertainen härveli tämä näin. Toki ei siinä nyt mitään isompia säätöjä oo. Mutta tarviiko sinne nyt ollakaan, kun aurausta varten se on. Ja se on nyt tehty tolle auralle, että ja kyllä nyt aika lailla järeestää on aurat silleen, että se on aika alhaalta se työntöpiste. Niin jos vaihtaa auraakin, niin pitäisi istua aika hyvin kohdalle. Tuskin alaspäin ainakaan menee. Ylöspäin, niin varmaan kärsii vähän tuolta nostattaa ja pistää vaikka jotain fyllipalikkaa tänne sitten, jos sattuu, että auraa ei käy johonkin vaikka uuteen. Sillähän se selviää. Mutta mä taidan ruveta tuulettaa tätä hallia, kun täällä on vähän savua ja annan tuon jäähtyä ja sitten testataan, että istuuko se vielä tuohon noin. Ja sitten se olisi varmaan vähän maalia lyötävä ja sittenhän se olisi vähän niin kuin valmis. Oh yeah. No nyt. Ei se meni ihan hienosti paikalle. Ei siinä ollut oikeastaan mitään tappia. En nyt koettanut vielä, mutta tuossa katoin, että pikkusen tuosta kun vingulauttaa, niin tappikin käy paikalle. Ja joo. Kai sitä on ruvettava sitten vähän putsailemaan ja maalia niskaa. Sittenhän tuo olisi valmis. Ja ne kumit tähän. No nyt. Minä sitä pikkusen hiekka puhalsin karkeimmat paskat ja ruosteet pinnasta pois. Niin sitten voisi laittaa nämä gummit. Gummel. Tuollahan mulla on nuo reit valmiina jo, mutta noin. Jos Aisa tulee johonkin tuohon, niin on täältä ruuvattava kiinni. Ei osu sitten ne ruuvinkannat siihen. Ruuvinkannat ei osu siihen Aissaan. Joo.
Nuohan nyt ei ota kiinni kuormaa, kun se tulee se aisa tuohon noin. Mutta nämä, onhan se taitettu tämä täällä, mutta täytyy varmaan kiristää niin paljon, että se painuu tuo. Tai sitten siihen pitää ottaa semmoiset lukkokantaruuvit. Ja sitten tuosta leikata ylimääräinen pois. Joo, hyvä siitä tulee kun maalaat. Joo, maalia ei nyt oo. Se isäntä lupasi hommata siihen tuota harmaata. Niin istuupahan sitten nätisti tuo. Mutta joo, tämmönen tästä tuli. Tämähän nyt ei oikeastaan ole kuin toinen kumi vielä tuohon ja maalit niskaan ja kova ajua. Niin taidanpa päättää tämän videon tähän. Tämmönen projekti oli nyt tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraava kerran keksitään. Kai me jotakin keksitään. Moro.